Tähän kannattaa lähteä sen takia mukaan, koska tämä ei ole mitään koululuokkaopettamista, vaan tämä on enemmänkin tämmöinen yrittäjien kahvila. Juodaan 2-3 kahvikuppia ja jaetaan kokemuksia. Koko yritykselle, niin se jotenkin muotoutuu siinä koulutuksen myötä. Mikä olisi oikea hetki lähteä koulutukseen, niin itse asiassa se, milloin omassa päässä rupeaa olemaan enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Saa rohkeutta toteuttaa unelmiaan. Rentoutta siihen olemiseen, että siellä on sitä saunomista ja ruokailua ja vapaa-ajan viettoa. Uudenlainen tapa miettiä sitä opiskelua. Saa vaan ideoja ja heitellä vaikka kaikkea hullujakin ajatuksia. Tässä koulutuksessa saa vertaistukea. Avasi silmät näkemään omaa yritystä uudesta näkökulmasta. Mä en keksi täyspäiselle yrittäjälle kovin montaa syytä, miksi ei kannattaisi lähteä mukaan. Onko tämä sinun paikkasi? Ota yhteyttä, niin kerromme, miten pääset mukaan.